Niin. Kiitos. Ota ihmeessä enemmän. Nämä ovat maailman historian suurimpia klassikoita. Todellisia herkkupaloja. Sulaa luettua nautintoa. Itse asiassa nämä kyllä aiheuttavat minulle lievää pahoja pointtia. Muista palauttani huomiseen mennessä. Saksalaista kirjallisuutta. Sulaa luettua nautintoa. Thomas Mann. Peter Handke. Hermann Hesse. Sulaa luettua nautintoa. Onpa kaamea kankkonen. Näin se viikko alkaa. Mitä täällä tapahtuu? 1.0.0.02 Hyvä opettajakunta. Olemme täällä K-puolen majesteettisessa pikkuruokalassa tärkeän asian johdosta. Minun tulee ilmoittaa teille, että suurin osa teistä tulee saamaan kenkään. Tarkoitan siis, että Vaasan kaupungin YT-neuvottelujen tuloksena minulle on annettu varsin laajat oikeudet henkilöstön suhteen, kunhan vain kaupungin varat säästyvät. Joten seuraavaksi luettelen opettajat, jotka vapautetaan tehtävistään välittömästi. Ville Hujanen. Eija Katajamäki. Lasse Kujanen. Jari Ojalainen. Hannu Lindqvist. Kasperi Lemmetty. Heikki Sivonen. Marjatta Saikkonen. Mikael Nybeck, Vesa Härmä ja Mika Jokiaho. Mutta Jokiahohan on Sierra Leonessa. No, hänellähän ei ostettu paluulippua. No niin kaikki, olkaa hyvä ja poistakaa. Husus. Entäs minä? Mitä kummaa? Tämä tilaisuus on oppilailta kielletty. Mennä takaisin tunnelisi. Mut mähän oon Kervinen. Tuomas Kervinen. Niin, mene siitä. Mennä. Eihän tässä vielä mitään hätää ole, kuulkaas nyt. Hei. Kahviakin ja kaikki, ainakin se on lämmintä. Ei meillä opettajahuoneessa saa ainakaan aina ollut lämmintä kahvia. Mitkä sitä, kuka sitä tässä on keittänyt? Mä merkitsen 40 numeroita. Mutta mehän voisimme aloittaa tästä, olen moni opiskelijoiden kanssa käynyt tätä läpi. Tämä riskit ja vahvuuteni sivu tästä lukiosuunnasta. Me voisimme kaikki alkaa miettiä omia vahvuuksiamme ja sitä kautta miettiä uusia mahdollisuuksia ja uutta polkua tälle. Kun ei ole mitään syytä nyt vaipua epätoivoon, hyvät ystävät. Voisin itse asiassa, muistinkin juuri, että voisin soittaa sinne
Ivalo on kans antanut opistoon ja kysellä, mitä siellä on nyt meneillään tässä, että sitä kautta voisin alkaa miettimään. Käypäs muistamassa tämä. Noni. Heikki Sivonen oli aivan tavallinen matematiikan opettaja. Kunnes eräänä päivänä. Ai! Hän sai ekologisesti valveutuneen radioaktiivisen hämäkin pureman. Noin. Joka antoi hänelle supervoimat. Kato. Oh my god, mä perron tää huomeessa. Tykkäsit. Minä söin nuorena perunat suoraan pellosta. Miten toi kuulit? Hiljaa hyvä tulee. Noni. Hän päätti käyttää hänelle siunattuja voimia yhteiskunnan ja työpaikkansa hyväksi. Suuren voiman myötä tulee myös suuri vastuu. Hänestä tuli supersivonen, pienen taustahälyn pahin vihollinen. Kerta kaikkiaan. Tiedättekös muuten miksi Nokian työntekijät eivät ole Kialla? Koska no Kia. Kerta kaikkiaan. No niin, veljet. Vitsi oli ihan hauska ekolakussa, mutta se on kertonut jo 3 kertaa. Oota vaan, kun se pääsee inkkijuttuihin. Kerta kaikkiaan. Kerro tuo minun kaverini Arska. Minä. Arska. Minä. Arska. Minä. Arska. Minä. Veljet, tämä on kerta kaikkiaan niin väärin. Olisipa Arska näkemässä. Mitä se vanha kukka on tehnyt? Kyllä tämän etisessä minulta on mitään. Mutta tämä on jotain etisessä. Se on jotain. Tämä mies on oikeassa. Emme voi alistua tähän kohtaloon. Meidän on noustava kapinaan. Kyllä. Näin. Kokoamme vastarintaliikkeen ja hommaamme työpaikkamme takaisin. Kohti salaista päämajaa. Kutsuit toi herrani. Kyllä vain. Nouse ylös. Oletko sinä nähnyt viime aikoina Lyseon lukion alueelle jotain outoa? En mitään erityistä. Näin kyllä yhden mummon dyykkaavan täällä meidän koulun takapihalla. Mutta ei mitään järisyttävää. Onko jotain tapahtunut vai? Ei vielä. Ei vielä? Uskon, että YT-neuvottelut olivat liikaa tietyille irtisanotuille.
Epäilen heidän käyvän vastarintaan. Jaa, mistä sä näin päättelet? Vaisto sen kertoo. Vaisto? Aa. Niin. Ei tarvitse olla niinkään pettämätön vaisto kuin minulla ymmärtääkseen sen, että kapinointia syntyy, kun ihmiselle antaa potkut ilman varoitusta tai järkevää syytä. Niin no, olihan se aika provosoivaa. Olen siis oikeassa, kuten aina. Koko erotettu sakki on oppilaskunnan huoneessa. Ja sinä vastustit ID-korttien paikannussarjan. Mene heti ja tarkista tilanne. Kyllä on herrani. Okei, toverit. Toverit! Koska olen OKH:n yhteyshenkilö, saan nämä tilat käyttöömme. Ja sitten asiaan. Entisenä sähköasentajana olen laatinut alustavan toimintasuunnitelman. Meidän tulee tehdä yllätyshyökkäys kouluun. Jaha, vai miten sä aiotte toteuttaa tämän? No asiahan on selvää. Tintataan niitä pataan ja kunnolla. En usko, että se auttaa meitä saamaan työpaikkojamme takaisin. Hei, mutta eihän tämä tilanne niin paha ole. Ei ole niin paha. Kukko hoisi, että ottaa meidät varmasti takaisin? Joo. Palatakseni asiaan. Heikki Sivonen on jo tiedustelmassa maastossa. Apuna on superkuulonsa, näkönsä, hajuaistinsa ja tuntoaistinsa. Kunhan Sivonen palaa retkiltään, voimme ruveta... Voi että anteeksi. Niin puhelin tietenkin. Niin se puhelin, joo. Niin. Ai niin, ne kurssit, joo. 95 niitä pitää laittaa, joo. Halo? Joo, Marjatta tässä, joo. Tämä on tärkeä kokous. Niin justiin, päin... Niin kauas kuin pippuri kasvaa. Muuten tää kaikki menee... Päin mäntyä. Anteeksi, tänne mennä muualle puhumaan. Kyllä, mennä. Tämä asia oli sovittu. Hetkinen, joo. Niin, ai huomenna, ai. Joo, kyllä, no niin. Muistui tässä ihan mieleen tämmönen erittäin hauska tarina kaveristani Arskasta. Yritetään pysyä tässä aiheessa. Arska ja minä löimme vetoa, että hän ei uskalla viuhahtaa kansallisopperan ensi illassa. Jaha, vai niin. Ai että se oli Arska. Aika kiusallista katsottavaa etupenkistä. Jos nyt yritettäisiin kuitenkin keskittyä. Kautta globalisaation! Jokiaho! Eikö sun pitäisi olla Afrikassa? No joo, mähän olin siellä. Olin tosiaan keräämässä aineksia uutta kirjaa varten ja sitten huomasin, että paluulippua ei tullut mukaan, niin päätin sitten lähteä uimaan takaisin tänne Suomeen päin. No, mitenkä ne sun oppilaat sitten? Kuinka ne tuli Suomeen? Aivan! Jaha, vai niin? Hei, halusitko ostaa mun uuden kirjan Nimmarilla? Jokiaho, täällä on nyt tilanne päällä. Meidän pitää... Missäs härmäsetä on? Voi poika! Veikkaisin kuule, että Arnoldsissa. Hei, mitä jos semmoinen suunnitelma niin semmoinen, keskiyöllä ja sitten se on linnunpelät ja tällä niin kuin, on... Mä tästä reagoin sinne.
Kuulkaas nyt. Ei teidän tarvitse täällä hirveästi mitään tehdä. Kuten ei minun oppitunneillakaan. Mutta tämän piti kuitenkin olla. Salainen kokous! No niin, te pikkukakujalat. Äidin pikku sukellusvenet. Teillä oli täällä jotain suunnitteilla, eikö vain? Itse asiassa ei. Miten sä löysit meidät senkin? Kastemato. Yksinkertaista. ID-kortit. Niihin asetettu sirut. Siksi niiden merkitystä aina korostetaan oppilaille. Oho. Katos. Voi. Munakoiso. Pääsi, kyllä sä muistat sun nimen ilman sitä korttiakin. No niin, kakujalat. Rauhoitetaan nyt joka ikinen. Teillä on ilmeisesti joku suunnitelma rehtoreemme Kari Kukkohovia vastaan. Ja minä voin auttaa siinä teitä. Voitko todella? Rehtori säilyttää toimistossaan niin sanottuja salaisia arkistoja, jotka sisältävät tulen arkaa tietoa rehtorimme nuoruudesta. Ottakaa ne ja kiristäkää niillä kukkista. Jaha, vai niin? Hyökätkää Future Fun päivänä, jolloin kukaan oppilasta ei tule kouluun. Ensi viikolla pidän teille pistot tästä aiheesta. Kiitos poika. Millä luokalla oikein olet? Siis, mähän oon Kervinen. Tuomas Kervinen. Et oo tainnut olla mun tunneilla. Tule poika. Saat auttaa meitä. Liikettä. Paus. Unohdimme kanslian. Unohdimme kanslian. Ei hätää. Poika hoitaa. Arvas mitä eilen kävi. Mä olin sohvalla juomassa teetä ja mä sitten läikyttämisen siihen. Tota noin. Ja arvo mitä? Kaadoin. Eks näe, että meillä on vähän kiire tässä? Ruokalipuketta tarttisi. Voi ei. Voi. Menit sitten unohtamaan. Me ei kuule enää jaeta niitä ruokalipukkeita. Huono homma. Harmi juttu sulle. Moikka. Kop, sanoi Ville. Okei, etsikää kukkiksen salaisuus niin nopeasti kuin mahdollista.
sieltä se pyörähti. Pyörähti sieltä. Huomio Lyska. Minä olen Ville Hujanen. Meillä on hallussamme Kari Kukkohovin salaiset arkistot. Vaadimme välitöntä antautumista ja tarjoamme Kukkohoville mahdollisuutta saada arkistonsa takaisin. Uusittuja työsopimuksia vastaan. Seis. Hetkinen. Aivan niin kuin olisimme unohtaneet jotakin. Ei. Karviais-Maria. Missä linkku on? Voidaan ottaa mun nopeasti. Onko teillä sopimukset? Auttakaa minua! Mä olen jumissa täällä!